Yksi tämän kevään poikkeuksellisia asioita on se, että keskuuteemme on nopeasti noussut näkymättömiä rajoja. Emme voi fyysisesti olla lähellä toisiamme tavalliseen tapaan. Kokonainen maakunta on eristetty. Vaikka nämä näkymättömät rajat tuntuvat epämiellyttäviltä, ymmärrämme hyvin, että tämä kaikki on välttämätöntä, jotta yhdessä saamme epidemian taltutettua. On monia tapoja, joilla voimme näissäkin oloissa ylittää nuo näkymättömät rajat. Puhelimet ja tietokoneet tekevät etäyhteydet mahdollisiksi. On myös hyvä muistaa rukous. Rukous ylittää kaikki ajan ja paikan näkyvät ja näkymättömät rajat. Rukouksessa tuomme nyt Jumalan eteen kaikki ihmiset niin rajojen sisäpuolella kuin ulkopuolellakin, niin kotimaassa kuin ulkomaillakin. Hiljennymme kristikunnan tärkeimmän rukouksen sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen.